tapahtunut vähän ilman kameraa. Oon tehnyt niin runko, vanteet, keskiöt, jalka ja jotain pikkuosia on viety maalaukseen. Ne on varmaan nyt ihan lähipäinä valmiit. Ja tuli kaikki nämä tankit sun muut pestyä. Takahäkistä mä oon kiskannut maalit pois täällä on sit konetta sen verran edistetty, että sylinteri on jo ollut jonkun aikaa pinnotuksessa. Mä oon aloittanut putsailemaan konetta. Ihan teräsharja päällä vittu! Ihan teräsharja tämmöisellä päädyllä, niin tossa vingussa on vetänyt. Eli täältä. Ai tää on kohokuvioilla. Nice. Täältä on meidän uusi lattiamatto. Ai saakeli, tää on makee. Ui. Mitenhän tää nyt sit aloitetaan? Mä en oo ikinä penkin päälle sit laittanut. Kerran mä oon ollut kaveria auttamassa tekee sen. Sitten mä katsoin ohjevideosta. Aluksi kannattaa katsoa toi suoraan toi raidet ja tuo logo. Pitäis katsoa ihan hitusen eteenpäin. Kyllä mä sanoisin, että se on aika tarkkaan siinä. Sitten ekat niitit tonne. Tästä sitten kunnolla venyttää tohon. Nyt se alkaisi olla pikku tappelusta huolimatta niin valmis. Raidat on suht hyvässä linjassa. Tosi kireellä, ei ole yhtään löysällä tää päällinen. Niitit on tukevasti kaikkialla. Alkaa olemaan. Vielä ehkä jonkun niitin joutuu vaihtamaan. Ja sitten nää leikkaa nää soirot. Mutta sit se olisi valmis. Tuli perhonan nätti. Miehen työn ja jotenkin sä palasen veit sydämestä mun. Itseäni vielä lyön, jos sanani mä jälleen syön ja palaisi en koskaan enää vierellesi sun. Kaipaan hellää kosketusta aikaan, kun yö on niin sysimusta. En kai antanut mä itsestäni ihan väärää kuvaa. Nuo kuut ja tähdet joku toinen varmaan sulle lupaa. Kaipaan hellää kosketusta taikaan. Ei mulla riitä kokemusta. En tahtois olla renttu, johon kaikki rakastuu. Enkä mikään lurjus, joka takaisin ei tuu. Peilikuva kertoo sen näin, kuinka sua kaipailen. Nyt väkisin mä laitan pienen hymyn huulilleen. Sinusta nyt tiedä en, mut minä kuljen etsien. Taas jostakin sut löydän, sen vannon itselleen. Kaipaan hellää kosketusta aikaan, kun yö on niin sysimusta. En kai antanut mä itsestäni ihan väärää kuvaa. Nuo kuut ja tähdet joku toinen varmaan sulle lupaa. Kaipaan hellää kosketusta taikaan. Ei mulla riitä kokemusta. En tahtois olla renttu, johon kaikki rakastuu. Enkä mikään lurjus, joka takaisin. Tosiaan, projekti on edennyt ja mä en ole paljon jaksanut kuvata.
jotenkin ei ollut vaan semmoinen fiilis, että laittaisi kameraa vaan. Mä oon vaan tehnyt. Ja kauheasti ei se ollut semmosia hetkiä, että on paljon ehtinyt tekemään, niin aina pikkuhiljaa edistänyt, niin vanteet on kasattu. Ne on about tasapainossa. Tohon mä oon renkaan vääntänyt. Miseliinistä 80 leveä. Runko. Siinä on semmoista operaatioa, että mä oon tehnyt kaikki noi häkin kierteet on kaikki tehty uudet. Nyt on 3 jo uusia. Ja sit tuolla on katkennut kierrettä sisällä ja se on ihan saakelin kovaa materiaalia. Mä oon sitä porannut ja hakannut ja sieltä se pikkuhiljaa murtuu pois. Tonne mä annistin katkaisen yhden pullutin. Nyt mä oon senkin saanut just tänään sai porattua pois tehtyä ne uudet kierteet. Toi vielä vähän ahistaa. Samalla meidän rungon maalaus täältä piilos vähän vituiksi. Mä yritin hitsaa siihen, niin se roiski tonne niin paljon, mutta eipä toi näy, kun tuohon tulee lohko ja sitten swingi eteen. Sitten mä oon alkanut tummentaa vilkun kupuja. Umpi on tummennettu tämmöisellä täällä tulee aika appelsiinipintaa. Vaikka kuinka smoothisti yrittää tehdä niinku sen näköinen, mutta sit läheltä kattoo. Se on täynnä tollaista mandariinia. Et en tiedä sitten, ehkä mä annan se olla. Kattoo nyt. Keuloputket mä äsken remppasin, tai en mä tehnyt muuta kuin vaihoo öljyt sinne. Ja sit sinne mä laitoin myös jäykemmät jouset, kun... Tää vittuu tää kamera. Laitoin sinne jäykemmät jouset, kun torissa yksi jätkä myi 4,4 newtonia aika hyvää hintaa, niin hommasin, jos ne on yhtään paremmat kadulla. Vähän jämäkämpi alusta. Taakse on kans jäykempi jousi. Se kans kuuluu vähän niinku siihen kauppaan, niin tulee ainakin jämäkkä alusta kadulla. Ja sitten onhan perus villaa. Uudet sintteripalat taakse, prempot. Iridium-tulppaa, popniitte jänkkää. Ja joo, hiekkapuhallusiekkaa niin perkeleesti. Ei kai tässä on täys projekti päällä ja siinä on polttokume. Yhden mä oon myynyt jo kaverille ja ton mä myyn ehkä jollekin randomille, mut kattoo nyt. Ja en tiedä onko näyttänyt videolle. Mä pikkusen lyhensin änkkää. Paljon siitä olisi lähtenyt ottaa joku yli. Olisiko tää ollut 7 senttiä? Tän verran otin pätkää pois, niin alkaa naukumaan. Siellä ei tällä hetkellä villoja, pitää ne sinne jossain vaiheessa survasta. Ja moottori siinä vaiheessa. Nyt on tammikuun ihan loppupuoli. Se, että pitäisi sylinteri tulla ihan kohta. Sitten mun pitäisi tilaa vielä uusi mäntä. Mulla on tuolla BK-mäntä, mutta se ei nyt käy sinne. Kun tulee AK-pytty ja kun se tulee sieltä pinnotuksesta, niin pitää hommaa vielä se AK-mäntä. Tiivistesarja mulla on. Yläpään neulalääkäri pitää hommaa. Mut sitten ei oo muuta kuin... Itse asiassa nyt mä voisin niputtaa kytkin puoleen ja vesipumpun. Mä tilasin vanhan mallin EX:n magneetokopan, semmosen alumiinisen. Mä tein sen samalla tavalla kuin tämän. Täällä on kaikki valmiit osat. Tein samalla tavalla kuin tän, eli no tässä on niinku toi keskusta kiilotettu. Kyllä se keskusta on kiilotettu, siitä voi vähän peilata. Ja sit reunat mä maalasin. Ui vittu! Oh shit. Vittu kun pitää olla tämmönen rähmäkä päällä. Ei oo nyt pahempaa. Äsken just poistin klippejä, mitä mä oon kuvannut, kun tää GoPro jotain bukas. Mutta käydään nyt nopeasti vielä tähän videon loppuun läpi, että mitä on edistytty, jos vaikka ehkä ensi videossa pääsisi jo pikkuhiljaa vaikka edes tarroi liimailemaan tai ehkä jopa kasaamaan. Katsotaan vielä tuleeko siinä välissä joku jakso, mutta jarruleven keski on maalattu kilikolilla niin kuin kuuluu. Swingi maalattu kilikolilla. Iskari tullut rempasta. Sinne vaihdettiin tiivisteet ja öljyt. Se on nyt pirun priimanen. Sillä pitäisi pärjäällä pitkään. En tiedä esittelinkö syylareita. Niitä mä vähän yritin kiilottaa. Sitten tuolla on kanssa kiilotettua osaa siellä. Keulan huolisin itse. Jarrusatulat maalattu. Ja sit raaputeltu toi
logo kautta teksti puhtaaksi kilikolilla. Siellä on vannetta, niitä mä muistaakseni vähän näytin. One Gripperi, sehän me asennettiin tässä videolla. Sitten mä hommasin VM-kotarin magneeton kopan. Taitaa alumiiniseosta vissiin. Tai siinä luki magnesium. Mä hioin sen hittoon sen magnesium-tekstin, mutta siis kuitenkin tämmönen metallikoppa. Joku seos metallikoppa. Niin siitä tulee samanlainen kuin tosta kytkinkopasta. Eli keskiosa kiiltää. Sitten nämä reunat täältä, missä ei vielä teippiä, niin ne mä maalaan mustaksi. Mä oon tuonne jo kiilottanut, mutta en ala nyt näyttämään, kun teippi leikattu just hyvään muotoon siitä. Kone. En mä tiedä. Ei mitään ihmeellistä. Sillä pitäisi ainakin puolikautta pystyä ajaa alakerralla niin petareilla 110 tuntia. Sitten veivi ja pari vaihteessa laakeri niin 83 tuntia. Siellä on jotain vähän väliä. Toivottavasti on petarit. Tälleen sivuttaissuunnassa ihan pientä tuntea, kun käsi heiluttaa. Liikkuu koko kampura sivuttaa sekä ei ole kovin hyvä juttu, mutta sen ei pitäisi paljon vaikuttaa mihinkään. Mä oon sillä ajanut jo 80 tuntia. Edellinen on meistä vaikka kuinka kauan. En sit siitä tiedä. Että vakavampana pitäisi tätä kampuran perussivuttaa heilumista kuin tätä, mutta toivottavasti se sitten korjaantuu joskus kesän jossain vaiheessa, kun vai tekee alakertarempan, niin toivottavasti selvii sitten jos petarien vaihdolla, ettei jos mikään kampura ainakaan kulunut. Se nyt on vissiin aika harvinaista, mutta eipä näistä koskaan tiedä. Sylinteri on edelleen siellä pinnotuksessa. Se on ollut jo päälle pari kuukautta siellä, mutta toivottavasti se nyt pikkuhiljaa alkaisi tulemaan. Ja en muista annoinko sneak peekia Tarra-sarjasta, mutta siitä saatte pientä. Enempää ei tule. Loput näette sitten, kun ne laitetaan katteisiin. Ja varmaan vasta ihan vikalla projektivideolla, kun se pyörä on täysin valmis. Enskoista en tiedä. Ehkä niitä tulee joskus kesällä. Tulee ehkä käyttöön. Ja kattoo nyt. Mulla on noihin myös semmoset jenkkismotot, Baltimore-renkaat. Et en tiedä, pitäisikö ne laittaa kiinni ihan huvikseen, mutta en mä tiedä, ei niissä kyllä loppujen lopuksi ole mitään järkeä. Ehkä mieluummin pidän tää ihan loppuun etuenskaan ja edessä on vähän parempi kumi onneksi. Yhden polttokumeista smotoista myin kaverille, mutta siellä on edelleen 150 leveä. Ja tuolla on toi semikulunut Michelin, jostin käytettynä ihan parilla kympillä, mutta tuolla nyt pitäisi ainakin alkukaus pärjätä. Mut, ei kai siinä. Katsotaan nyt milloin saataisiin se uuden tai seuraavan projektivideon kuvailtua. Et eikä siihen taas aika saatanan kauan mene, kun mä oon tämmönen vätys näiden videoiden kanssa, mutta katsotaan mitä tulee. Palaillaan.